Me ollaan äänekkäitä. Me ollaan äänekkäitä, ujoja, rohkeita, herkkiä, tarvitsevia, itsenäisiä, kauniita, vaativia, kohtuuttomia ja komeita. Ja me ollaan täällä. Tämä on meidän tarina. Jokaisella ruskealla tytöllä on omansa. Kato meitä. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bra on the rise, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Yeah. Silleen, että Osloon oli valmiina koneeseen nousuun lähti kohtilla 13 A, josta on meillä vielä bussikuljetus koneille. Mä olen Aksa. Mun ystävät on mun elämä ja keuhkot, syy hymyä ja seurasta siitä, että on uskaltanut näyttää, kuka olen. Missä sä oot ollut? Mä oon hakees näitä. Mä sain ne puoli ilmaiseksi kuule puutarhan messuilta. Säätäjät säätää. Mä oon löytänyt mun liittolaiset. Mitä noi on? Sataruusu mun lempparityypeille. Ja sä, hei. Joo, sinä. Saat 7 asti aikaa. Sit mä korkkaan viinit ja kone menee kiinni. Joo, mä oon ihan just valmis ja ihan pari meiliä. Me ollaan kaikkialla. Jos osaa katsoa ja uskaltaa nähdä. Näyttämässä tietä ja määrittämässä omaa polkuamme. Uudet teot vaatii uusia sanoja. Muutos on valinta käyttää testaamattomia lauseita. Hyvä tyttö. Me ollaan täällä. Ei enää kysymässä lupaa, vaan ottamassa tila haltuun. Done. Mitä mä missasin? Lala on myöhässä, like always, ja Didi syö meitä hyvää vauhtia vararikkoon. Niin tyypillistä Lala olla puoliltaan myöhässä. Se on vaan löytänyt jonkun söpön taksikuski, jonka kaa flirttala. Ne on mennyt Porvooseen ja ehkä naimisiin. Miksi Porvooseen tää? Niin. Porvo nyt on tämmönen romanttinen kaupunki. Ja sitä paitsi sieltä saa halpoikarkkeja. Siis on aivan absurdi. Speak of the devil. I'm fucking starving. Toivottavasti ei enää vegaanista, koska I need some meat. Woo! Girls, the queen has arrived. Yeah! Girl. She's back. Täydellinen ajoitus. Satu oli just alkamassa räntätä. Hei. Aina vaan räntäämässä. Let's just drink, sweetie. Yes. Ain't nobody got time for you now. You, sweetie. Lala, ihana nähdä. Kiitos. Sinun ei tarvitse olla meidän seurassa aina kodittoman näköisenä. Hei! Ainakin mä tulin, vaikka mulla on joku 10 dedistä tänä viikonloppuna. Ihana Lala nähdä. Oh, varo näitä meikkejä. Okei. Okay. On odottanut näitä vegaanisia ripsiä 4 viikkoa jenkeistä. Okay. Minkkien karvat kuuluu minkeille, ei ihmisten silmiin. No niin, Gandhi rauhoittuu ja ottaa uuden lasin viiniä. Itse asiassa Gandhi oli tosi rasistinen ja ongelmallinen tyyppi. Viiniä! Mitäs dameissa? Oliks rakkautta? Nothing special, same old. Mulle on tärkeää pysyä hereillä. Jatkaa sitä, minkä muut ennen meitä aloitti. Uskaltaa kuten nekin. Pukea se sanoiksi, jotta kaikki loput näkis. Mä en tiedä, mitä mä teen siellä Kuopiossa. Se tuntuu ihan järjenvastaiselta olla niin kaukana teistä. Ja musta tuntuu, että kukaan ei siellä ymmärrä mua, enkä mä ymmärrä niitä. Sulla on salevaan koti-ikävä, se menee kyllä ohi. Ei se sitä oo. Musta tuntuu, että mun pitäisi keskittyä kirjoittamiseen ja esiintymiseen. Ja että se pitäisi tehdä nyt. Se lääkis ja kaikki ne ihmiset on niin etääntyneet kaikesta, milloin väliin. Oot sä miettinyt, että sä lopettaisit? Mun vanhemmat sais laagi. No,
Mulle se kuulostaa siltä, että sä tiedät, mitä sä haluut, ja se ei ole lääkis. Okei, mut ihan sika siistiä. Mut miksi heittää hukkaan mahdollisuutta, jota kaikki ei todellakaan saa? Believe me, mulla ei ole mitään harhakuvia siitä, että mikä tän kaiken on mahdollistanut. Ja just sen takia mulla on sellainen olo, että mä petän kaikki, jos mä kuuntelen itse. No, oot sä puhunut tosta sun vanhempien kanssa? Mitä helvettiä? Onko sä aikuinen ihminen? Miksi sä pitäis puhua sen vanhempien kanssa tai kysy niiltä jotain lupaa? Tää ei oo hei mikään pikkujuttu, tää on Aksan elämä. Nimenomaan Aksan elämä. Aksa sattuu myös asumaan vanhempiensa luona. Ja mitä toi on tarkoittavina? Ihan niinku ne heittäis Aksan pihalle sen takia, että sit ei tuu lääkkiä. No ei se nyt ollut se pointti, vaan se, ettei Aksa heitä vuosien työtä hukkaan. Ei tänne olla mikään unelmien täyttymys toi matka. Ei todellakaan. Oot sä kunnossa? En. Tällä hetkellä vaan toivoisin, että olisi äiti kyllä puhua. On niin loppu. Mä en halua tällaista enää. Ihanaa, että olette kaikki täällä. By the way, kuka ryösti sen kukkakaupan? No, Didin friendin työsuhde-etuja. Joku vakkari kukkaistettu kuvioissa. Mulla ei taaskaan mitään hajua, mistä oikein puhuttiin. Miksi sä esittele meitä? Musta tuntuu, että sä vaan häpeät meitä. Hyps. Siis on meillä ollut tosi hyvä palaverikaveri, mutta mä täytyy päästä tanssimaan. Okei. Mä pelkään usein, mutta yritän pitää silmät auki. Mä olen palannut takaisin itteeni. Kysynyt, kuka sä olet ja mitä sä haluat? Millaisen maailman sä haluisit ympärillesi nähdä ja mitä sä olisit sen eteen valmis tekemään? Moi äiti. Voitaisko me syö tänään illalla yhdessä? Mä haluaisin jutella sun ja isän kanssa yhdestä jutusta. Mä olen Aksa. Tämä on tarina musta ja mun ystävistä. Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bra on the ride, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one thrills me. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging and miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted.